Australia has offered to... 地域の公営事業者から hyvää perjantai-iltaa ja tervetuloa nojatuolipurjehdukselle maailman ympäri. Tänään teillä on mahtava tilaisuus joko pohtia otsa kurtussa, pitäisikö TV:n katselulle asettaa hemoglobiinirajat, tai sitten vuokrata rennosti alppimaja ja tutustua töllöttömien välityksellä peräti 16 maan kiehtovaan elämään. Vertauskuvallisen saunamme ylimmällä lauteella hikoilee 4 perään antamatonta kilpailijaa. Heistä yksi saattaa hetken kuluttua voittaa maailman ympäri matkan. Ja suorastaan arvokkaan mahtavasti ovat asiat myös siellä kotikatsomoissa. Jokaisella Veikkauksen kotipeliin osallistuneella on nimittäin loistavat edellytykset voittaa jopa yli 500 000 markkaa. Ja tästä summasta ei tarvitse tarjota verokarhulle latin latia. Joten kutsukaa lapset sisään, soittakaa mummolaan ja kertokaa perheellenne, että hiihtoloma on peruttu, koska televisiosta tulee niin paljon hyvää ohjelmaa. Ja tämän jälkeen istukaa alas, sillä nyt on aika aloittaa. Tänään kilpailijat ovat lentomatkustajien palveluhenkilö Seppo Tossavainen Helsingistä. Hyvää iltaa. Yleisurheilija Heli Koivula Mustasaaresta. Ala-asteen kielten opettaja Pirkko Puonti Vantaalta. Ja Älä katso-ohjelman juontaja Teemu Virtanen Los Angelesista. Seppo, heti aluksi onnittelu sun tittelistä. Sä olet lentomatkustajien palveluhenkilö. Mitä, ootko sä siis miespuolinen lentoemäntä? No ei, ei vaan lentokentällä toimin sekä tulevien että lähtevien matkailijoiden palvelijana. Eli sä näet valtavasti ihmisiä, jotka on menossa ympäri maailmaa. Harmittaako, kun et itse aina pääse? No, joskus ehkä pikkasen, mutta ei loppujen lopuksi. Ei loppujen lopuksi. Ei. Selvä juttu. Sähän oot viimeksi ollut Englannissa Sheffieldissä ja toiveena on Dubliniin päässyt. Kiinnostaako tää brittikulttuuri erityisesti? Britten saaret on se, mikä on niinku jäänyt mieleen. Elikkä voi sanoa, että sydän on jäänyt Skotlantiin aikoinaan. Ja koko Britten saaret on sellainen, mihinkä vaimon kanssa yleensä mennään, kun mennään lomalle. Hienosti. Toivottavasti aivot ei jääneet sinne. Tänään menestyt visailussa. Jaa, sitä ei koskaan tiedä. Katsotaan. Ja sitten Heli. Sä oot urheilija. Mikä se on ollut mieleen jäävin paikka, missä oot ollut urheilemassa? No, nuorena flikkana olin tuolla Etelä-Koreassa. Onko se nyt vanha jo sitten? Nuorempana. Ja siellä hämmästystä herätti muun muassa se, että aamulenkillä ihmiset tuli takaperin vastaan. Mitä, tekisi ne palindromia vai mitä siinä oli menevän? Tiedä siitä nyt. Just joo. Sä oot lähdössä leirille Formiaan, Italiaan. Kuinka paljon vuodesta tulee urheilutakia matkusteltu? No, kilpailumatkoja tietenkin ulkomaille ja leirejä. Että... Joo, et tiedä tarkkaan. Niin. Selvä juttu. Mutta katsotaan, tiedätkö tarkemmin vastauksia sitten kysymyksiin tänään. Tervetuloa visailemaan. Ja Pirkko, sä oot ala-asteen kielten opettaja. Mikä sun suosikkikieli on? Onko se Tampereen murre? No ei ihan. Eikö ole? Ei. Oot järkyttynyt ja pettynyt. Ehkä ranska. Ranska, selvä juttu. Sä oot ollut opettajana pakolaisleirillä Tansaniassa. Mitä sä siellä teit ja miten hommat sujuu? Mä opetin kaikkea, mitä siellä nyt tarvi opettaa. Ja hommat sujuu välillä hienosti ja välillä oli vähän hikistä. Selvä juttu. Katsotaan, onko tänään hikinen ilta puhde vai ei. Tervetuloa visailemaan. Kiitos. Ja Teemu, sä asut Los Angelesissa. Tuleeko siellä TV:stä paljon tällaisia tylsiä viihdeohjelmia, niin kuin tää maailman ympäri vastaavanlaisia? No kyllä siellä mun aika paljon tulee, mutta se on tällä hetkellä kuitenkin boomina tällaiset realismiohjelmat, eli katsotaan kuka kähmii ketä milläkin autiolla saarella. Just kyllä siellä tulee tällaisia ohjelmia lähetään. Niin, meidän ohjelma ei ole realistinen vaan. On, no totta kai. Tosi realistinen. Heikö, sä oot Älä katso-ohjelman juontaja, niin mitkä on semmosia ohjelmia Suomen televisiossa, mitä sä et missään tapauksessa itse katso? Jaha, toi on hyvä kysymys. Mitä mä missään mielessä katsoisin? Mä yleensä Suomen televisiosta hirveästi kerkeä katsoa, mutta on aika vaikea. Se on varmaan kysynyt, mitä mä en Amerikassa katso, mutta Suomessa pitäisi tuoda nokkilaiksi äkkiä keksiä. Että... Okei, sä katsot sen kaikkia ohjelmia. Mä katson kaikkia jo aivan. Varsinkin tätä. Loistavaa. Tervetuloa kaikille visalle ja aloitetaan. Arvataan nyt ensimmäisen kierroksen maat. Edessä on matka maailman ympäri.
Ja illan virallinen valvoja on Matti Beckman. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Voisitko aluksi poistaa minulta tämän siteen? Kiitoksia. Ja voisitko nyt kertoa yleisölle, että tämä side on aito ja läpinäkymätön? Ei tästä löy läpi. No niin, eli tämä tarkoittaa sitä, että en ole koskaan aikaisemmin voinut nähdä tätä arvontakonetta, joten huijaus on täysin mahdotonta. Voinko aloittaa arvonta? Kyllä se sopii. Hienoa, kiitoksia. Me olemme tälläkin kertaa jakaneet maailman 4 osaan, Eurooppaan, Amerikkaan, Afrikkaan ja Aasiaan. Kilpailussa on yhteensä 4 kierrosta ja jokaisella kierroksella arvotaan 4 maata, 1 kustakin maanosasta. Olen tänään päättänyt käyttää vähän käänteispsykologiaa. Pallot! Minulla on teille tärkeä tiedotus, ette saa missään tapauksessa tulla tänne alas. Täällä on menevän tällaisia aikuisten juttuja. Pysykää kiltisti siellä ylhäällä vaan! Hienoa! Käänteispsykologia toimii aina! Ja sitten arvonnan kimppuun. Aluksi Eurooppa. Tänä iltana mahdolliset maat ovat tässä. Sieltä löytyy muun muassa Irlanti ja Slovenia. Ja ensimmäisen kierroksen maa on numero... Numero 4, eli Norja. Tuo maa, joka ei pärjännyt Suomelle miesten eikä naisten viestihiidossa. Ja seuraavaksi Amerikka, josta hyvin voideltu arvontakoneemme imaisee maan numero... 10, eli Kostarika. Tuo maa, joka valitsi nimensä umpimähkään suomalaisesta kahvipaketista. Hyvä, ettei maan nimeksi sentään tullut paino 500 grammaa. Ja matka jatkuu, sano Mannisen Pirjo. Afrikan kuumalta mantereelta loppukilpailu maa numero 21, eli Mosambik, jossa ihmiset pukeutuvat mielellään mosambikineihin. Ja lopuksi Aasia. Ja Aasian maista ensimmäiselle kierrokselle heittäytyy maa numero 26, eli Thaimaa. Maa, joka aikoo keskittyä petokalojen viljelyyn ja ottaa nimekseen Thaimaa. Eli ensimmäinen kierros vielä Norjan, Kostarikan ja Mosambikin kautta Thaimaahan. Ja kotipelin 4 ensimmäistä numeroa ovat 4, 10, 21 ja 26. Ensimmäisen osuuden säännöt ovat niin yksinkertaiset, että voin esittää ne runon muodossa. Osiossa tässä on maata 4 sorjaa. On Thaimaata, Kostarikaa, Mosambikia ja Norjaa. Hän saa maapallosta puolet, joka vastauksessaan panee muita paremmaksi. Ja arvaa, keneltä loppuu huolet. Koko pallon haltijan tapaamme osiossa 2. Aloitetaan. Aloitetaan. Ja me aloitamme rakkaasta naapuristamme Norjasta. Kuinka monta kilometriä Manner-Norja on leveä Narvikin kohdalla? Eli kuinka monta kilometriä Manner-Norjalla on leveyttä Narvikin kohdalla? Ja silloin leveyttä siinä vain 6,3 kilometriä. Ja lähimmäksi menee Seppo 28 kilometrin vastauksella. Puolikas maapallo tuli sinne. Tämä 6,3 kilometriä on muuten helppo muistaa siitä, että se on täsmälleen se matka, jonka verran semmoinen norjalainen turska, joka on unohtunut keittiön pöydälle pariksi viikkoa, haisee vastatuuleen. No niin, ja sitten tutkailemme keski-amerikkalaista maastoa. Montako prosenttia Kostarikan pinta-alasta on luonnonsuojelualueita? Eli kuinka monta prosenttia Kostarikan pinta-alasta on luonnonsuojelualueita? Yli 100% vastauksia ei tullut, siitä pisteet heti. Oikea vastaus on 21%. Ja lähimmäksi Pirkko. Puolikas maapalloa. Tästä tulikin mieleen muuten, että Suomen kansallisjuomassa Kosken korvassa on korvaamattoman arvokkaita alueita. Tasan 38%. Ne pitäisi jotenkin julistaa luonnonsuojelualueeksi kyllä. Hallitus, puuttukaa tähän asiaan. Ja seuraavaksi laskeskelemme aasialaista väestöä. Kun esikaupunkialueet huomioidaan, montako miljoonaa asukasta asuu Bangkokissa? Eli montako miljoonaa asukasta Bangkokissa on, jos esikaupunkialueet lasketaan mukaan?
paljon on väkeä? Oikea vastaus on 8,9 miljoonaa. Ja lähimmäksi menee Seppo. Tämä tarkoittaa sitä, että kokonainen maapallo sinun tapaamme osiossa 2. Hienoa. Ja jatkamme täällä Helin, Pirko ja Teemu parissa. Ja mainittakoon muuten, että jos esikaupunkialueiden lisäksi huomioidaan myös kaikki maapallon muut paikkakunnat, niin Bangkokin väkiluvuksi tulee yli 6 miljardia. Se on huikea lukumäärä. Mutta nyt hämmästelemme afrikkalaista maisemaa. Mosambikin luonnossa voi nähdä valtavan kokoisen apinanleipäpuun, eli baobabin. Montako metriä sen tynnyrimäinen runko voi läpimitaltaan olla? Eli kuinka monta metriä apinanleipäpuun runko voi olla läpimitaltaan? Ja tää on tosi iso, nimittäin oikein vastaus on 15 metriä. Ja lähimpänä on Teemu. Teemu, pelkästään Amerikassa kaikki ei ole suurta, vaan myös tuolla Mosambikissa. No mä rupesin miettimään, siellä on myös isoja puita. Että joo. Sieltä mä otin. Mutta sä muistit vain noin korkeat, on 8 metriä. No niin, ja sitten viipotetaan kohti vuonoja, eli Norjaa. Mikä on Norjan nykyisen kuninkaan Haraldin järjestysluku? Eli monesko Harald on tällä hetkellä vallassa? Ja Teemulla jo 26. Harald meneillä. Täällä tuntee hänet henkilökohtaisesti. Ai siis mones Haraldko se oli? Niin, montako kuningasta siellä on? Eikö, monesko Harald? Oikein vastaus on Harald viides, eli viides Harald. Ja täsmälleen oikein Pirkolla. Tapaamme osiossa 2. Mutta kuitenkin erittäin hyviä vastauksia. Kaikki vastasi kokonaisluvilla, eikä väittele esimerkiksi, että se oli Harald 3,7. Ja nyt on tiukkaa ryhmää muuta jäljellä. On Heli Koivulaa ja Teemu Virtasta. Ja kumpi pääsee jatkoon, se saattaa ratketa jo seuraavalla kysymyksellä. Ja nyt on vuorossa ystävämme Costa Rica. Costa Rica kuului Keski-Amerikan Yhdysvaltoihin vuosina 1823-1839. Montako näitä Keski-Amerikan Yhdysvaltoja oli? Eli kuinka paljon Keski-Amerikan Yhdysvaltoja aikoinaan oli? Ja oikea vastaus on, tämä saattaa ratkaista, kun menee jatkoon, oikea vastaus on 5. Täsmälleen oikein. Sä et ole pelkästään Amerikan, vaan myös Keski-Amerikan erikoisasiantuntija. Aivan. Teemu, me tapaamme osiossa 2. Kiitoksia. Ja Heli, nyt ei tullut pallon puolikastakaan, mutta hyvä oli meininki ja vastaukset oli muuten erittäin hyviä. Miten tässä näin pääsi käymään? Oliko toi jotain valmistautumista? Kyllä otin lipsu ihan selkeästi nyt. Lipsu vähän, joo. Mutta se on tavallaan hyvä, että sä et joudu doping-testiin nyt kuitenkaan, kun 3 ekaa joutuu tästä kilpailusta. Voi, kyllä mä voin silti mennä. Selvä juttu. Hei, sä saat loistavan lohdutuspalkinnon, joka piristää tunnelmaa kummasti. Nimittäin, koska Norja on tunnettu kaasuesiintymistään, saat kaasusytyttimen. Ja jos kaasu sattuu loppumaan, saat myös pari punttia tulitikkuja. Kiitoksia. Ole hyvä. Ja me muut, mehän menemme eteenpäin. Ja arvomme seuraavat 4 maata. Euroopasta toiselle kierrokselle tiesä raivaa. Maa numero 3. Eli Slovenia, tuo maailman romanttisin valtio. Slovenia on nimittäin ainoa valtio, jonka nimestä löytyy sana love, eli rakkaus. Oi kuinka herkkää. Ja sitten Amerikka. Amerikan maista onnistumistaan pääsee tuulettamaan. Maa numero 8. Eli Bolivia, tuo kookapensaiden luvattu maa, jossa nenää vedetään muutakin kuin herneitä. Ja matka jatkuu. Seuraavaksi hiilikuituinen armota koneemme iskee sauvansa Afrikan maahan numero 18. Eli Kongo, tuo maa, jonka asukkaat vastustavat jyrkästi sitä, että heitä sanotaan kongoloideiksi. Ja viimeisenä Aasia, ja maa on numero 23. Eli Kiribati, jonka tunnetuin laulaja on Kiribati te kanava.
ja toisen kierroksen maailman ympäri matka vie meidät Slovenian, Bolivian sekä Kongon kautta Kiribatiin. Ja kotipelin 4 seuraavaa numeroa ovat 3, 8, 18 ja 23. Ohjelman toisella kierroksella pelataan ristinollaa. Koska säännöt ovat kaikille tutut, minulla on hetki aikaa kirjoittaa päiväkirjaani. Pieni hetki. Rakas päiväkirja, olen juuri tekemässä maailman ympäri ohjelmaa. Seuraavaksi on vuorossa ristinolla. Mutta nyt minun täytyy lopettaa, koska ihmiset vaikuttavat katselevan minua hieman kummissaan. Noin. No niin. Nyt on päiväkirja täytetty tältä päivältä ja ensimmäisen oman maansa valitsee edellisen kierroksen voittaja eli Seppo. Seppo, minkäs maan sinä otat, kun tarjolla on Kongo, Kiribati, Bolivia sekä Slovenia? Olisikohan toi King Kong O mukana siinä? King Kong O on mukana, joten otetaan se. Ja mikä ruutu Kongosta? Matkat ja etäisyydet. Näin me teemme. Kongon pohjoiskärjestä kertyy matkaa päivän tasaajalle tasan 1000 kilometriä. Ei. Ei niin! Hieno vastaus. Nimittäin päivän tasaaja leikkaa Kongon suunnilleen keskiosasta 2 ja matkaa päivän tasaajalta Kongon pohjoiskärkeen on alle 400 metriä. Kerran muuttaa, siis kävi niin kuin päivän tasaaja aikoinaan merkittiin, niin yksi kongolainen vanha ukko asui täsmälleen siinä päivän tasaajalle. Niin häneltä kysyttiin, että haluuko hän osoitteekseen merkinnän Pohjois-Kongo vai Etelä-Kongo. No ukko vähän mietti ja sanoi, että pannaan Etelä-Kongo, että kuka hulluista nyt pohjoisessa asuu, koska siellä on aina kylmä. Näin siitä. Mikäs Seppo on seuraava ruutu Kongo? Olisiko tuo sitä ja tätä? Se on. Kenia on Kongon pohjoinen rajanaapuri. Ei. Ei niin! Hienoa, vakuuttavaa tuota. Nimittäin Kamerun ja Keski-Afrikan tasavalta on Kongon pohjoisia rajanaapureita. Kenia on ihan eri puolella Afrikkaa kuin Kongo. Milläs puolella seuraava ruutu on, minkä valitset? Se on tuolla alanurkassa valta ja valtiat. Jos vastaat oikein, menet saman tien jatkoon. Valtio muodoltaan Kongo on tasavalta ja tällä hetkellä siellä on vallassa presidentti Denis Sassou Nguesso. Tuttu nimi varmasti kaikille. Ei ole. Kylläpäs, Denis Sassou Nguesso on siellä vallassa. Ai, valitettava väärä vastaus, mutta siirrymme saman tien Pirkkoon. Ja minkäs mä sinä otan, kun nyt on tarjolla Kiribati, Bolivia sekä Slovenia? Bolivian. Miksi juuri Bolivia? No, kuulostaa hyvältä. No, se kuulostaa, mutta mikä ruutu kuulostaa niin hyvältä, että valitset sen? Kylät ja kaupungit. Selvä juttu. Bolivian pääkaupunki La Paz on maailman korkeimmalla paikalla sijaitseva pääkaupunki. Kyllä. Kyllä, on! Hyvä! Nimittäin La Paz sijaitsee 3700 metrin korkeudella meren pinnasta, eli siihen kaupungin johtajaksi sopisi vaikka Veikka Gustafsson. Mikäs on seuraava ruutu? No, kokeillaan matkat ja etäisyydet. Pinta-alaltaan Bolivia on noin Espanjan kokoinen. Ei. Ei niin! Hienoa! Nimittäin Bolivia on yli 2 kertaa Espanjan kokoinen. Itse asiassa Bolivia on niin valtavan iso, että mä en uskalla sanoa siitä mitään vitsiä. Et mennään seuraavaan ruutuun saman tien. No, mikäs? Otetaan viihdettä ja vapaa-aikaa. Ja jos vastaat oikein, menet saman tien jatkoon. Maailman korkeimmalla paikalla sijaitseva ravintola löytyy Boliviasta 5340 metrin korkeudelta. Kyllä. Kyllä! Täydellistä työtä! Nimittäin kyseessä on Sakaltauon hiihtokeskuksesta löytyvä ravintola. Eli tuossa ravintolassa pystyy käymään maailman korkeatasoisimpia ravintolakeskusteluja, vaikka olisi pöydän alla. Loistavaa, Pirkko. Tapaamme osiossa 3. Ja Teemu seuraavana vuorossa sitten. Ja mikäs maa otetaan, kun Kiribati ja Slovenia on jäljellä? Kyllä mä luulen, että tuo Slovenia taitaa kuulostaa vähän paremmalta. Selvä. Kiribati ei ole sun vahvinta. No ei ihan, että kyllä mä yleensä aika paljon kiribatilaisten kanssa hengaile, mutta tällä kertaa kuitenkin mä annan tuossa. Varmaan Los Angelesissa on paljon. Juu, meitä on paljon ja oma yhteisö. Mikäs ruutu Sloveniasta? No mä otan tuon viihde ja vapaa-aikaa, sopii mulle aika hyvin. Slovenian Planikan lentomäessä on hypätty yli 200 metrin pituisia hyppyjä. Kyllä. Kyllä on! Hyvä! Itävallan
Andreas Goldberger on hypännyt sieltä peräti 225 metriä. Tuommoisen hyvän suorituksen jälkeen Andreas Goldberger voisi alkaa vaikka levylaulajaksi ja sen jälkeen oluen myyjäksi ja sitten vaikka strippariksi. Just. No niin, mikäs ruutu otetaan? No jatketaan tuossa keskeltä matkat ja etäisyydet. Sloveniassa on tyhmää mennä rautatieasemalle junaa odottelemaan, sillä maan rautatieverkoston pituus on pyöreät 0 kilometriä. Kyllä. Ei. Maasta löytyy ratakiskoja yli 1000 kilometrin verran. Sitten kun laitetaan vielä toinen kisko siihen viereen, sitten vasta matkustelu alkaa. No niin, sitten mennäänkin Seppoon. Ja miten soitetaan Seppo Kongosta? Mikä ruutu? Olisiko toi raha ja talous? Näin me teemme. Öljy on Kongon tärkein vientituote. Ei ole. Kyllä muuten on, kyllä on. Ja muita tuotteita, joita Kongosta viedään, niin on semmoinen tuoteryhmä, että kaikki, jota ei ole pultattu kiinni. Mikäs sitten Teemu siirrytään? Jaha. Ja Slovenia, mikäs sieltä ruutu? Kyllä mä tämän sitä ja tätä sitten ottaa. Selkeä aihealue. Valtaosa Slovenian väestöstä on ortodokseja. Taas heitä paha. Kyllä. Ei, vaan roomalaiskatolisia. Valtaosa Suomen väestöstä on kateellisia naapurille. Sitten mennäänkin Seppoon. Ja minkä Seppo? Mentäisikö viihteelle? No sinnehän me muuten mennään. Mä lähden mukaan. Kongon vanhimmalla stadionilla järjestettiin legendaarinen nyrkkeilyottelu, jossa Muhammad Ali ja George Foreman ottivat yhteen. Kyllä. Ei. Tämä legendaarinen Rumble in the Jungle-matsi järjestettiin naapurimaassa Zairessa, eli nykyisessä Kongon demokraattisessa tasavallassa. Ottelussa muuten Muhammad Ali tyrmäsi Foremanin 8. erässä. Mutta meikäläistä ei ole ikinä tyrmätty raskaan sarjan nyrkkeilyottelussa, jonka takia mä toivon, että mut julistettaisiin raskaan sarjan maailmanmestariksi. Ai ei vain. Okei, sitten mennään Teemuun. Ja Slovenia, mikä on? Jaha, ristinolla pitäisi pelata. Kyllä. Ohjelman nimi ei ole Älä pelaa ristinolla. Aivan, nyt kyllä voisi olla näin. Mutta otan toi luvut ja lyhenteet. Luvut ja lyhenteet. Slovenian väkiluku on aavistuksen yli 9 miljoonaa. Mä koko ajan sanonut kyllä, mä en luotan siihen, mä sanon nytkin kyllä. Ei muuten ole, kun se luku jää alle 2 miljoonan. Eli suunnilleen sama kuin useimmissa lestadiolaisperheissäkin. Ja sitten me mennään Seppoon. Yrittäkääs nyt oikeinkin vastata, hyvät ihmiset. Älä muuta visera, luonto ja eläimet. Luonto ja eläimet. Ja nyt jos vastaat väärin, joudut muuten pattitilanteeseen ja putoat pois. Et voi saada 3 rastia peräkkäin ja Teemu mennä jatkoon. Eli luonto ja eläimet. Kongon luonnossa voi nähdä leopardin, tämä on fakta. Mutta pitääkö paikkansa väite, että isoista kissaeläimistä leopardi on kaikkein paras kiipeilijä? Ei ole. Kyllä se muuten on. Kyllä se on. Näin nyt pääsi käymään, että valitettavasti tuli pattitilanne, ei voi tulla 3 rastia peräkkäin, joten Seppo putoaa ja... Hei, Seppo, tulepas ottamaan lohdutuspalkintoa. Se on niin hienoa, että minä en lähtisi tässä vaiheessa vielä mihinkään kyllä. Mut miltä muuten, Teemu, tuntuuko pääsit jatkoon, vaikka se ihan mahdotonta? Täytyy sanoa, että aika hyvältä, koska tämä Slovenian tahto on loppuun aika nopeasti. Okei. Tarvitsen pelata enää. Ei sun tarvitse enää. Mä sanon Sepolle lohdutuspalkinto, joka on huikea. Nimittäin Kiribatia ei pelattu, mutta saat silti Kiribatista lohdutuspalkinnon, koska Kiribatin kansallistunnus on kir, joka on myös kaikkien tuntema drinkki. Saat pullon champagnea ja mustia viinimarjoja. Ole hyvä. Ja me muut, mehän menemme seuraavalle kierrokselle. Ai. Voi. No, 3. osuudessa kysymys kuuluu, onko sallittu, että hiihtää side silmillä? Ei, siis mistä maasta on kysymys? Eli en voi kertoa maiden nimiä, mutta korvaukseksi siitä näytän teille lyhyen urheiluvälähdyksen otsikolla. Simo esittää Lahden MM-kisojen tapahtumia. Euroopan maa on maanumero. 2. Avajaiset. Ja Amerikan maa on... 12.
Varma alastulo. Ja Afrikan maa, sehän tulee tässä. Kuusitoista. Takaa ajo perinteisellä tyylillä. Ja Aasia, jonka maa on numero 27. Maaliin tulo. Eli näitä neljää maata me arvuuttelemme kolmannella kierroksella, mutta kerrotaan tässä välissä jo arvotu 12 numeroa. Jännitys on nyt noussut yli kielletyn 175 pisteen rajan, joten minun on pakko alentaa jännitystä juomalla paljon nestettä ja verryttelemällä huolellisesti. Hetkinen vaan. Ensin vähän tästä. No niin, nyt ollaan 171 pisteessä, joten voimme aloittaa. Eli vuorossa on vihjeosio, jossa ratkotaan kumpi kilpailijoista me Pirkko vai Teemu pääsee yrittämään maailman ympäri matkaa. Ja valitettavasti Aasian maa jäi doping-testeissä kiinni, joten mukana on vain kolme maata. Ja aloitetaan Euroopasta. Mikä Euroopan maa? Viiden pisteen vihje. Tämän maan kansallis-eepos on Rolandin laulu. Tämän Euroopan maan kansallis-eepos on Rolandin laulu. Suomen kansallis-eepos taas on humalaisten laulu, joka ulkomaalaisten vieraiden iloksi raikaa kaikkialla joka perjantai ja lauantai yö. Neljän pisteen vihje. Pärttylin yön verilöyly tapahtui tässä maassa. Pärttylin yön verilöyly tapahtui tässä maassa. Itse olen kyllä enemmän muuten vesilöyly kuin verilöylyn ystävä. Toivottavasti kuitenkin Pärttylin yön verilöylys hemoglobiiniarvot oli kohdallaan sitten. Kolmen pisteen vihje. Tämä maa teki kiivasta vastustusta herättäneitä ydinkokeita Mururoan atollilla 1995-96. Maa teki kiivasta vastustusta herättäneitä ydinkokeita Mururoan atollilla 95-96. Nyt tämä maa aikoo osoittaa rauhantahtoisuutensa sillä, että ydinkokeiden sijasta tämä maa suorittaa tänä keväänä Mururoalla vain ylioppilaskokeita. Sitten kahden pisteen vihje. Legendaarisen rock-yhtyeen The Doorsin laulajan Jim Morrisonin hauta on tämän maan pääkaupungissa. Legendaarisen rock-yhtyeen The Doorsin laulajan Jim Morrisonin hauta on tämän maan pääkaupungissa. Yhden pisteen vihje. Tämän maan kansan vertauskuva on Gallian kukko. Eli tämän maan kansan vertauskuva on Gallian kukko. Ja katsotaanpa, mitä meidän kukkomme ja akkamme ovat näppäilleet riveille. Ensin Pirkon rivi. Norja, Tanska, Ranska, Ranska, Ranska. Teemulla Norja, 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 Ranska, Ranska. Oikea vastaus on Ranska. Ja Pirkko siirtyy 6-3 johtoon. Tunnelma tiivistyy, siirrymme Amerikan maahan. Mikä Amerikan maa on kyseessä? Viiden pisteen vihje. Tässä maassa sijaitsi Port Royal, joka oli kaappareiden ja merirosvojen tukikohta. Tässä Amerikan maassa sijaitsi Port Royal, joka oli kaappareiden ja merirosvojen tukikohta. Port Royalin kaimaa tapaa vielä nykyäänkin silloin tällöin. Port Royalin kaimahan on ravintolassa tuttu Port Sari. Kunnon kansalaiset suhtautuu yhtä halveksivasti kuin tähän Port Royaliin aikoina. Ja neljän pisteen vihje. Maasta on kotoisin maailman hienoimpiin kahveihin kuuluva Blue Mountain. Tästä maasta on kotoisin maailman hienoimpiin kahveihin kuuluva Blue Mountain. Kilo tätä Blue Mountain kahvia maksaa 520 markkaa, eli suunnilleen saman verran kuin sixpacki Kosken korvaa. Kannattaa miettiä muuten tarkasti, kummasta tuliaislahjasta isäntäpari ilahtuu enemmän. Kolmen pisteen vihje. Tämän Karibian kolmanneksi suurimman saaren pääelinkeinoja ovat bauksiitti ja turismi. Tämän Karibian kolmanneksi suurimman saaren pääelinkeinoja ovat bauksiitti
ja turismi. Ei siis nudismi ja bauksiitin, vaan turismi ja bauksiitti. Ja kahden pisteen vihje. Ikinuori kaunokainen pikajuoksija Merlin Otti on tämän maan urheilusankareita. Eli pikajuoksija Merlin Otti on tämän maan urheilusankareita. Ja klassinen kysymys kuuluu, että kuka otti 7 olympiamitalia? Ja vastaus on Merlin Otti. Yhden pisteen vihje. Reggae-musiikki on kotoisin tästä maasta. Ja katsotaanpa, mistä maasta teidän vastauksenne on kotoisin. Ja aloitetaan Teemusta tällä kertaa. Siellä on rivi Brasilia, Costa Rica ja sitten ei ole mennyt enää ruuturiittoja. Dominikan tasavalta, Jamaika, Jamaika ja Pirkolla Haiti, Kuuba, Kuuba, Jamaika, Jamaika. Oikea vastaus on Jamaika. Ja tästä molemmille 3 pistettä, mutta Pirkko johtaa 9-6 ja nyt elämme ratkaisun hetkiä. Kumpi menee lentokone tuoliin? 3 pisteen johdossa siirrymme ratkaisemaan Afrikan maahan. Mikä Afrikan maa? 5 pisteen vihje. Tässä maassa puhaltaa keväisin paikallistuuli nimeltä Khamsin. Tässä Afrikan maassa puhaltaa keväisin paikallistuuli nimeltä Khamsin. Suomessa taas puhaltaa yleensä pohjoistuuli, joka on tunnetusti aina yhtä kylmä, puhalsipa se mistä suunnasta tahansa. Ja 4 pisteen vihje. Maan väestöstä reilusti yli 90% asuu maata halkovan joen laakso- ja suistoalueella. Maan väestöstä reilusti yli 90% asuu maata halkovan joen laakso- ja suistoalueella. Eli joku joki siellä on, voit sanoa, että se joki siinä on. Ja 3 pisteen vihje. Viime vuonna tässä maassa kävi miltei 20 000 suomalaista matkailijaa. Jos olette muuten käyneet suosikki maassanne ja reissusta tulikin surkea, niin muistakaa, että voitte aina ilahduttaa, ellette itseäni, niin ainakin kotiväkeä sanomalla nokkelasti, kävin mielimaassa, mielimaassa. Ja 2 pisteen vihje. 6 päivän sodassa tämä maa menetti Siinain niemimaan Israelille. 6 päivän sodassa tämä maa menetti Siinain niemimaan Israelille. Siellähän onkin meneillään tietokilpailu nykyään, jonka nimi on Se on Siinai. Tätä tietokilpailua juontaa muuten Antero Punaista Mertaranta. 1 pisteen vihje. Faarauden pyramidit muistuttavat tämän maan vanhasta kulttuurista. Eli faarauden pyramidit muistuttavat tämän maan vanhasta kulttuurista. Ja nyt muistan itseäni, että katsotaanpa rivit. Eli Simo, katsotaanpa rivit, siis katsotaan rivit. Ja ensimmäisenä Pirkon rivi. 5 pisteen vastaus on Ghana, sitten Nigeria, Egypti, Egypti, Egypti ja Teemulla Madagaskar, Egypti, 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 Egypti. Ja nyt menee tiukoille, sen verran voi sanoa. Katsotaan, mitä tulostaulu kertoo. Oikea vastaus on Egypti. Ja 1 pisteellä Teemu menee ohi. 16-15. Hämmentävä loppuriuhka. Eli Teemu menee lentokonetuoliin ja Pirkko, mites aivan viime hetkillä sitten tuli toi 1 pisteen tappio. Miltä tämä karvas tappio tuntui? No ei kovin pahalta. No hyvä, jos pystyt toipumaan tästä ja kohti uusia seikkailuita. Saat nimittäin nyt kenties tämän ohjelman parhaan lohdutuspalkinnon. Saat 200 grammaa jamaikalaista Blue Mountainia, tuota maailman parasta ja kalleinta kahvia, mutta jotta jamaikalaisuus ei ottaisi sinua täydellisesti valtaansa, saat myös suomalaista reggeitä, eli Ricky Sorsan Reggae Okei CD-levyn. Ole hyvä! Ja mehän menemme Teemun kanssa kohti loppuhuipennusta. Ja tämän illan viimeinen arvonta, se tulee tässä. Euroopan maa on maa numero 6, eli Portugali, joka on alkanut panostaa urheilullisuuteen ja haluaa itseään kutsuttavan nimellä Sportugali. Ja Amerikan maa on maa numero 7. Eli Kolumbia, jonka päävientituotteet ovat kahvi, kaffe, kahvikulta ja sumppi. Ja Afrikan maa on
2022, eli päivän tasajan Guinea. Tuo maa, jonka nimi oikeasti on Guinea päivän tasaaja, mutta aivan kuten minäkin olen Rangeeni Simo, niin tämäkin maa on kavereiden kesken päivän tasajan Guinea. Ja matka viimeinen maali on tietysti Aasia ja maan numero on... on 28, eli Myanmar, tuo maa, josta tulee eräs tunnettu rouva. Mutta onko tämä Nobel-palkinnon voittaneen rouvan nimi A. Aung San Lärvi umpeen, vai B. Aung San Ole hiljaa, vai C. Aung San Suu Kyi? Ja oikea vastaus on C. Aung San Suu Kyi, joten minä voitin itselleni kannettavan CD-soittujen virtajohdon sekä 15 markkaa maksavan upean astiaston. Onnittelut, Simo! Eli viimeisellä kerroksella matkataan Portugali, Kolumbian sekä päivän tasaajan Guinean kautta Myanmariin. Ja kotipelin 4 viimeistä numeroa ovat 6, 7, 22 ja 28. Nyt on aika jännittää niin, että selkä liimaantuu penkkiin kiinni, sillä me olemme siirtyneet Teemun kanssa tänne Kiitoradan lentokonetuolille. Panoksena on maailman ympäri matka. Tällä kerralla tämän osion maat ovat Portugali, Kolumbia, päivän tasajan Guinea ja Myanmar, eli entinen Burma. Ovatko nämä maat sulle tuttuja? No, osa niistä tietysti on tuttuja, mutta Myanmar on vähän huonommin kyllä. Mutta aiot tehdä parhaasi ja katsoa, mihin se riittää. Kyllä, tämä on tuttu tuoli, joutuu sen verran kuitenkin paljon istumaan tässä vuoden aika lentokoneen tuolle. Sitten tiedäkään, kuule Simo. Tässä tuolissa ei tule niin suurta aikaeroa, mutta... No tässä ei tule, joo, se on kyllä hyvä tässä. Sellainen 60 sekunnin. Eikä tämä mene ihan alas tää tästä. No, kyllä se menee. Oho, niin. No. Oho, meni vähän liikaakin jo. Olen no, takaisin. No niin, eli oletko nyt mahdollisesti valmis tähän 60 sekunnin? Nyt olen valmis. Tämä oli semmoinen mukava rentoutus. Selvä. Ja nyt sitten aivot höyryämään, sillä aika alkaa. N-Y-T. Nyt Portugali. Millä soittimella perinteisesti säästetään kaihomielistä fadoa? Kitaralla, viululla, huilulla? Kitara. Oikein. Kolumbia. Minkä nimen on Kolumbian korkein huippu? Pico de Teide, Pico Gordo, Pico Cristobal Colon. Viimeinen. Oikein. Päivän tasajan Guinea. Mikä seuraavista on päivän tasajan Guinean rajanaapuri? Ghana, Malawi, Gabon. Ghana. Väärin. Gabon. Kolumbia. Milloin Gabriel Garcia Marquez sai Nobelin kirjallisuuspalkinnon? 1978, 82, 86. 78. Väärin. 82. Portugali. Mikä seuraavista on portugalilainen lentoyhtiö? Varig Sabena TAP. Portugalilainen. Portugalilainen lentoyhtiö. Varig Sabena TAP. Sabena. Väärin, TAP. Minkä joen tuntumassa Lissabon sijaitsee? Douron, Tajon, Minon. Keskimäärin. Oikein, Tajon. Kolumbia. Mikä on Kolumbian itäinen rajanaapurimaa? Venezuela, Bolivia, Paraguay. Paraguay. Venezuela olisi ollut oikea vastaus. Nyt valitettavasti 60 sekkaa loppukesken. Me käytiin kuule tuolla päivänä. Me käytiin ihan sinne asti, päästiin nopeasti. Sitten rupesi vähän. Joo, mutta... No, no, näin kävi tällä kertaa, mutta sä olit hei paras ja kultamitali. Taitava arvaaja. Mitalin juhlat alkaa varmaan kohta, mutta hei sitä ennen, niin sä voitit kuitenkin no, luksusviikonlopun jossain niissä no, Euroopan maissa, jossa ollaan tänään kisailtu, eli ne on Norja, Slovenia, Ranska ja Portugali. Mihin näistä mieluiten haluaisit mennä? Mä oon Norjassa aikana asunut ja siitä on vähän aikaa, kun viimeksi käynyt, niin sitten toisaalta olisi mielenkiintoinen. Portugali kyllä, Ranskassa on käynyt aika paljon. Joku näistä kolmesta. Selvä. Ei Slovenia. Eli ei Slovenia, ei. Mennäpäs yksi lippu, niin katsotaan, mihin pääsee. Jaha, tää on niinku arpapeliä. Sitä tää on. Älä katso. Ja sehän on Slovenian lippu, että hyvä arpaonnihan sulla on. Paljon onnea. Luksusviikonloppu Slovenia. No, mutta enpä käynyt Sloveniassa. Näin sä avarrat sun tietoisuutta. No, onnea sulla. Ja jos joku teistä siellä katsomossa, kotikatsomossa haluaa tulla mukaan pelaamaan, päästä vaikka Slovenia tai maailman ympäri matkalle, niin tässä tulevat ohjeet pähkinän kuoressa. Maailman ympäri -ohjelmaan voit päästä mukaan vastaamalla oikein 10 viikoittain vaihtuvaa maata koskevaan kysymykseen. Vastaaminen tapahtuu ohjelman verkkosivuilla osoitteessa www.maailmanympäri.net eli ympäri ilman äänpisteitä. Sivuilta löydät tiiviissä paketissa tietoa kaikista maailman maista, keskilämpötiloista aina historiaan saakka. Sivuilla on myös parhaat matkailulinkit, eri maihin liittyviä keskusteluryhmiä ja paljon tietoa maailman ympäri matkoista. Ja jos Veikkauksen kotipeli kiinnostaa, sitä voi pelata kaikissa online-kioskeissa kautta maan. Ja nyt viikon maan arvontaan.
Ja ettei kukaan voisi väittää minua ja Veikkausta kitsaaksi, leivomme vielä lisää voittajia. Nyt on nimittäin maailman ympäri rahapelin lisäarvonnan vuoro. Te olette voineet lähettää ei-voittaneet pelit ositteelle Veikkaukselle, ja nyt joku näistä finaaliin arvotuista 12 onnekkaasta voittaa 20 000 markkaa. Summan hän voi käyttää vaikka maailman ympäri matkaan. Ja onnen numero on... Se on 8. Eli maailman ympäri matkalle halutessaan lähtee Juho Rahkonen Rahkosesta. Valtavat onnittelut hänelle! Ja onni riepottelee myös muita finaaliin päässeitä. He eivät voita 20 000 markkaa, vaan 106 markkaa, joka on muuten sattumoisin täsmälleen sama rahamäärä kuin Helsinki-Tampereen junalipun hinta. Onnittelut teillekin! Ja tietysti, jos sinulla siellä kotona on tämä sama onnen numero 8 kupongissasi, saat tuttuun tapaan rahasi takaisin. Ja hei! Numero 8 tarkoittaa myös sitä, että kotisivuillamme kysymykset liittyvät tongaan. Ja sillä aikaa, kun ruudussa näkyy 16 oikein rivi, minulla on aikaa kertoa teille vitsi suoraan Portugalista. No, portugalilainen isä ja hänen poikansa matkustivat linja-autolla kotiin. Poika kysyi isältään, isi, miksi sinä istut linja-autossa aina silmät kiinni ja teeskentelet torkkuvasi? Isä katsahti poikaansa ja vastasi, koska minä en herrasmiehenä kestä katsoa sitä, kun naiset seisovat. Ja näin siis Portugalissa. Ja tietokoneemme kertoo, että täysin oikeaa riviä ei löytynyt. Voihan pakkasen palelluttamat varpaat. Mutta 15 oikein voittaa yli 3558 markkaa. Ja ensi viikolla potti on jo 580 000 markkaa. Onnittelut voittajille. Minä haluaisin olla teidän kaltaisenne. Ja jos et voittanut tällä kertaa mitään, niin ei hätää. Lähetä pelitositteesi siinä olevaan osoitteeseen ja liitä mukaan yhteystietosi. Kaikkien pelitositteensa lähettäneiden kesken arvotaan myös ensi kierroksella ylimääräisiä rahapalkintoja, josta suurin on 20 000 markkaa. Joten ei muuta kuin kiireen vilkkaa pelitositteita lähettelemään. Tässä kaikki tältä erää. Nähdään viikon päästä. Minä olen teidän matkaoppaanne Simo Frangeen ja minä en lähde matkalle maailman ympäri. Minä lähden Tampereelle. Moi! Australia has offered... ...siikido, 公営事業者から...